Moro, moro, moro. Lasit pois, kuullaan paremmin. Joo, hei. Paavo Nurmi Games, 14.6. eli tulevan viikon tiistaina. Miksi Paavo Nurmesta muutama sana? Sen takia, että se on äärettömän tärkeä suomalaiselle yleisurheilulle, suomalaiselle urheilulle ja pitäisi olla myös ihan Suomen valtiolle. Loistava paikka markkinoida Suomea. Siksi minä haluaisin nähdä Paavo Nurmi Gamesissa Suomi Finland -logoja. Ja valtio pistää markkinointirahaa. Hieno tapahtuma, joka televisioidaan tänäkin vuonna todennäköisesti reiluun 100 maahan maailmassa. Katsoja on siis miljoonia ja miljoonia ja miljoonia ympäri maailman. Loistava paikka markkinoida myös Suomea. Miksi ei ole? Siinäpä kysymys. No, mutta me urheilulle merkitys, ennen kaikkea yleisurheilijoille. Loistava paikka hankkia rankingpisteitä, koska kaikki eivät todellakaan tule menemään tulosrajoille EM-kisoihin tai MM-kisoihin. Tulosrajoilla menee suurin osa urheilijoista, rankingpisteillä, eli rankingpisteitä pitää kerätä. Ja tämä on suomalaisille loistava paikka, hyvätasoiset kisat, ja sieltä voi napsia niitä pisteitä kotiyleisön edessä. Tupa tulee olemaan täynnä. Varaa siis lippusi ajoissa, käy hankkimassanne, jos aiot päästä mukaan lehtereille katsomaan huippuyleisuraa. Keli on luvattu loistavaksi, joten senkin takia kannattaa Paavo Nurmi -stadionille tulla. Ja hei, näitä tämmöisiä jättikansainvälisiä tapahtumia ei hirveän paljon Suomessa ole. Sen takiakin urheileva Suomi ja urheilu Suomessa ja Suomesta urheilu muualle maailmaan, niin tämä on loistava paikka viedä sitä tietoutta. Meillä on loistavat järjestelyt yleensä. Paavo Nurmi Games tästä loistavan hyvä esimerkki. Loistavaa käytän paljon, koska se on loistavaa. Erittäin hyvä esimerkki on Paavo Nurmi Games siitä, miten kaikki toimii kentällä ja kentän ulkopuolella. Urheilijat aina kiittävät, kuinka hyvät järjestelyt ovat Paavo Nurmi Gamesissa. Hotellit toimii, ruoka hyvää, kuljetukset toimii, kaikki se, mikä auttaa urheilijoita tekemään hyviä suorituksia. Kelille ei kukaan mahda mitään, mutta jos se on vielä hyvä, niin sitten kaikki on todella hyvin. Mutta kun Paavo Nurmi Gamesissa monta kertaa itsekin siellä mukana olleena ja jopa järjestelyjutuissa, niin siellä urheilijat on sanonut, että keli oli huono, mutta sille te ette voi mitään ja kaikille muulle te voitte ja te teette kaikki prikulleen hienosti, jotta urheilijan on hyvä olla siellä. Mutta tämä tämmöisenä pienä Paavo Nurmi -mainoksena. Ensi viikolla Paavo Nurmi Gamesissa nähdään, jos tavataan, tehdään vaikka videoita. Mutta nyt lähdetään Siimoren maailmaan. Moi moi!